Keltit. Noin 700 ennen Kristusta kelteiksi kutsutut heimot alkoivat asuttaa Keski-Eurooppaa. Vuoden 500 ennen Kristusta paikkeilla heitä oli maanviljelijöinä kaikkialla Keski- ja Koillis-Euroopassa. Keltit olivat taitavia seppiä. He valmistivat raudasta työkaluja ja aseita sekä hienoja koruja. Keltit juhlivat ja ryyppäsivät mielellään. He olivat pelottomia, mutta kurittomia taistelijoita, jotka roomalaiset kukistivat helposti. Keltit eivät osanneet kirjoittaa. Lait, juhlatavat ja tarut välitettiin suullisesti sukupolvelta toiselle. Kelttien elämä. Kelttisoturit. Ensimmäiset kristityt. Useita uskontoja levisi koko Rooman imperiumiin ajanlaskun toisella ja kolmannella vuosisadalla. Iisiksen ja Mitran kultit olivat erityisen suosittuja, mutta apostoli Paavalin taitavan käännytystyön ansiosta kristinuskosta tuli Rooman tärkein uskonto. Aluksi kristityt joutuivat usein Rooman keisareiden julman vainon kohteeksi. Lopulta kristinuskosta tuli Rooman imperiumin virallinen uskonto. Kirkon synty. Kreikan kaupunkivaltiot. Muinainen Kreikka koostui sadoista itsehallinnollisista kaupunkivaltioista. Kreikkalaiset alkoivat 700-luvulla ennen Kristusta perustaa uusia kaupunkivaltioita kaikkialle Välimeren alueelle. Kreikkalaiset siirtokunnat joutuivat kosketuksiin Persian mahtavan suurvallan kanssa. Jännitys kiristyi kreikkalaisten ja persialaisten välillä, ja 500 ennen Kristusta puhkesi sota. Kreikan kaupunkien yhteiset sotajoukot kukistivat persialaiset viimein 479 ennen Kristusta. Sparta. Ateenan demokratia. Kolmisoutu. Kolmisoudussa oli kolme riviä airoja kummallakin puolella. Soutajat istuivat kolmittain toinen toisensa yläpuolella. Penkit oli sijoitettu niin, että kolmisoudun 170 soutajaa pystyivät kiskomaan airojaan samaan aikaan ja vauhdittamaan näin sotalaivan huimaan vauhtiin. Kreikan kulttuuri. Kulttuuri, joka syntyi antiikin, 500 ennen Kristusta, 500 jälkeen Kristuksen, Kreikan kaupunkivaltioissa, vaikutti voimakkaasti koko länsimaiseen sivistykseen yli 1000 vuoden ajan. Kreikkalaiset tiedemiehet tekivät tärkeitä havaintoja ympäröivästä luonnosta, filosofit kehittivät ajatuksia yhteiskunnan hyvästä hallinnosta ja kuvataiteet ja teatteri kukoistivat. Kreikan filosofit. Heronin pallo. Kreikkalainen tiedemies Heron aleksandrialainen keksi, miten saada höyryvoima pyörittämään vinhasti metallipalloa. Hän sytytti tulen tiiviisti suljetun vesikattilan alle. Muodostuva höyry nousi putkiin, joihin oli kiinnitetty ontto metallipallo. Höyry pakeni pallosta kahden käyrän putken läpi, jolloin pallo alkoi pyöriä nopeasti.
Heron oli muuttanut lämmön liikkeeksi ja keksinyt näin ensimmäisen höyryturbiinin. Rooman imperiumi. Roomalaiset alkoivat rakentaa maailman valtaansa 200-luvulla ennen Kristusta. 100-luvulla ennen Kristusta Rooma hallitsi jo lähes koko läntistä Eurooppaa, Lähi-Itää ja Pohjois-Afrikkaa. Imperiumin menestys johtui suurelta osin mainiosti koulutetuista legioonista ja tehokkaasta hallinnosta, jota johdettiin keskitetysti pääkaupungista Roomasta käsin. Rooman kasvu. Rooman keisarit. Rooman legioonalainen. Legioonalainen puki karkean villatunikan lähimmäksi ihoaan. Rintaa suojasi metalliliuskainen haarniska, jota nahkaremmit kannattelivat sisäpuolelta. Metallikypärän leveä lieri suojeli niskaa ja poskisuojukset varjelivat kasvoja iskuilta. Lanteella oli vyö, johon oli kiinnitetty nivusia suojelevat raskaat nahkaviilekkeet sekä legioonalaisen varustukseen kuuluva tikari. Elämä Roomassa. Rooman ensimmäisen keisarin Augustuksen kausi alkoi 27 ennen Kristusta. Se aloitti Pax Romanan, uuden poliittisen vakauden ja vaurauden jakson, jota kesti lähes 200 vuotta. Niihin aikoihin Rooman imperiumi hallitsi Välimeren aluetta ja melkein koko Länsi-Eurooppaa. Imperiumin hallinto oli hyvin järjestetty ja sitä valvottiin keskitetysti. Hyvä tieverkko yhdisti maakunnat eli provinssit pääkaupunkiin Roomaan. Sodissa karaistuneet roomalaiset legioonat taltuttivat rajaselkkaukset ripeästi. Rooman imperiumin kansalaisilla oli yhteinen laki, kulttuuri ja kieli, latina. Pompeji. Vesuviusvuoresta löivät monin paikoin valtavat liekit ja korkeat tulipatsaat, joiden kirkkautta korosti yön pimeys. Piha oli niin täynnä nokea ja hohkakiveä, että sen pinta alkoi kohota. Setäni tovereineen pohtivat yhdessä, pitikö jäädä suojaan vai lähteä ulos. Villan seinät keinuivat valtavien iskujen voimasta ja näyttivät notkuvan edestakaisin. Toisaalta ulkona putoili hohkakiveä joka puolelta. Vaaroja vertailtiin ja päätettiin yrittää ulos. Setä ja hänen toverinsa peittivät päänsä tyynyillä ja sitoivat ne vaatteilla suojaksi kivisateelta. Muualla oli jo päivä, mutta siellä yö. Pimein ja läpitunkemattomin yö. Setäni lähti rannikolle selvittämään, pääsisikö meritse pakoon. Merellä kävi kuitenkin valtava aallokko. Hän levähti hetkeksi. Silloin paikalta purkautui tulenlieska ja rikkilemusi. Kaksi palvelijaa auttoi setääni pystyyn, mutta hän kaatui heti maahan tukehtuneena. Ainakin luulen niin. Sankkoihin myrkky kaasui. Rooman yhteiskunta. Roomalaistalo. Pieni ovi johti kadulta atriumiin, eli eteispihaan. Sen yllä oli katossa aukko, jonka kautta sadevesi kerättiin matalaan altaaseen.
Perheen elämä keskittyy peristyyliä eli sisäpihaa ympäröiviin huoneisiin. Sisäpihan avoin katto loi taloon avaruuden tuntua. Keittiö ja ruokasali avautuivat varjoisaan pylväskäytävään, joka oli kuin rauhallinen keidas keskellä Rooman katuvilinää. Barbaarit. Rooman imperiumin rajat murenivat maan nälkäisten barbaarien rynnistykseen 400-luvulla ennen Kristusta. Barbaareja olivat esimerkiksi germaaniheimot, kuten gootit, vandaalit ja burgundit, mutta myös Attilan hunnit. Roomalaiset tekivät sopimuksia barbaarien kanssa tai usuttivat heitä toisiaan vastaan. Länsi-Rooma luhistui 400-luvun lopulla jälkeen Kristuksen, ja Eurooppaa hallitsivat uudet barbaarien kuningaskunnat. Rooman tuho. Keltit. Kiinan kukoistus. Kaksi dynastiaa, Qin ja Han, hallitsi Kiinaa 200-luvulta ennen Kristusta 300-luvulle jälkeen Kristuksen. Vuonna 221 ennen Kristusta Qin Shi Huangdi perusti Qin-valtakunnan ja hänestä tuli ensimmäinen Kiinan yhdistänyt keisari. Hän toteutti uudistuksia lyhyellä ja julmalla kaudellaan. Han-dynastia tuli valtaan 202 ennen Kristusta. Heidän aikanaan Kiina pääsi nauttimaan vauraudesta. Silkkitie. Han Hovi. Seismometri. Tämä lohikäärme- ja sammakkoaiheinen iso pronssiastia on seismometri. Maanjäristyksen suunnan saattoi päätellä siitä, mikä metallikuula putosi lohikäärmeen suusta sammakon suuhun. Lohikäärmeiden päät olivat kiinni astian sisällä olevassa raskaassa heilurissa. Kun maa alkoi tärähdellä, heilurin pää liikahti poispäin järistyksen keskuksesta. Liikahtaessaan heiluri laukaisi mekanismin, joka irroitti metallikuulan yhden tai useamman lohikäärmeen suusta. Se osoitti, että maanjäristyksen keskus oli astian vastakkaisella puolella. Pudonneiden kuulien lukumäärä kertoi järistyksen voimakkuuden. Gupta-dynastia. Gupta-suku hallitsi 320-500 jälkeen Kristuksen suurinta osaa Intiaa kuningaskunnastaan Magadhasta, Pohjois-Intiasta. Guptien rauhallisen valtakauden aikana taide ja kirjallisuus kehittyivät huippuunsa. Uusia yliopistoja perustettiin joka puolelle Intiaa. Musiikin ja tanssin tyylejä kehitettiin. Guptat rakennuttivat myös ihastuttavia temppeleitä ja palatseja. Hindulaisuus. Dina. Ashokan Intia. Ashoka oli suurin hallitsija Maurya-suvun valtakaudella. Hän hallitsi melkein koko Intiaa yli 30 vuotta, noin 265, noin 232 ennen Kristusta. Ashoka oli hindu,
mutta kääntyi buddhalaisuuteen nähtyään omin silmin, mitä kärsimyksiä sota aiheutti. Ashokan hallitsijavuosina buddhalaisuus levisi koko Intiaan. Buddhismin leviäminen. Mahabharata. Koitti taistelun 10. päivä. Pian pandavalaiset lähtivät taisteluun rumpujen ja symbaalien tahdissa ja simpukankuoritorvien toitottaessa. Mutta kauravalaisten Bhishma lennätti nuoliaan sadoin tuhansin ja hajoitti Pandavan joukot. Nähdessään Bhishman taisteluvimman, Pandavan prinssi Arjuna sanoi: "Älkää pelätkö Bhishmaa tänään! Suistan hänet vaunuistaan terävillä nuolillani!" Sitten pandavalaiset hyökkäsivät joka taholta aina uudestaan Bhishman kimppuun. Bhishma valitsi jäykemmän jousen, mutta Arjuna katkaisi sen 3 terävällä nuolella. Todellakin, Arjuna ampui molemmin käsin yhtä taitavasti ja katkaisi toinen toisensa jälkeen kaikki Bhishman jouset. Raivoissaan Bhishma sieppasi keihään, jolla saattoi halkaista vuoren, ja sinkosi sen Arjunan vaunuja päin. Nähdessään sen kiitävän kohti kuin kirkas salama taivaasta, Arjuna jännitti jousellaan 5 terävää nuolta. 5 nuolellaan hän pilkkoi 5 osaan Bhishman heittokeihään, joka syöksyi maahan kuin pilvistä purkautuva ukon vasama. Aleksanterin maailmanvalta. Aleksanteri Suuri oli vasta 20-vuotias, kun hän tuli Kreikan kaupunkivaltiot alistaneen Makedonian kuninkaaksi. Vain 13 vuotta myöhemmin hänen mahtinsa ulottui Egyptistä Intiaan. Aleksanteri oli huima taistelija, jota hänen joukkonsa pitivät jumalana. Hän kuoli 323 ennen Kristusta ja hänet haudattiin kultaisessa arkussa Aleksandrian kaupunkiin Egyptiin. Ptolemaiokset. Aleksanterin perintö. Aleksanterin sotaretket. 22-vuotias Aleksanteri lähti Kreikasta keväällä 334 ennen Kristusta vähän Aasiaan valloittamaan Persian valtakuntaa. Hän kukisti Persian kuninkaan Dareioksen Issoksen taistelussa ja jatkoi sitten matkaa Egyptiin. Vuoteen 331 ennen Kristusta mennessä Aleksanteri Suuri oli valloittanut koko Persian valtakunnan ja hävittänyt sen pääkaupungin Persepoliin. Aleksanteri tunkeutui tuntemattomille maille kauas itään. Hänen valloituksensa ulottuivat vuonna 326 ennen Kristusta jopa Afganistaniin ja Intian pohjoisrajoille. Kun nääntyneet joukot kieltäytyivät marssimasta enää edemmäs, Aleksanteri kääntyi takaisin Babyloniaan, missä hän kuoli vuonna 323 ennen Kristusta, ollessaan vasta 32-vuotias. Nok-kulttuuri. Nok-kulttuuri nousi kukoistukseen Keski-Nigeriassa 500 ennen Kristusta 200 jälkeen Kristuksen. Siellä ihmiset asuivat pienissä viljelyyhteisöissä. Nok-kansa vietti vakaata elämää ja sai aikaa kehittää ominaislaatuisen tyylitellyn taidennäkemyksen. Sen tuloksena syntyi erittäin näyttäviä terrakottaveistoksia. Nimi Nok tulee kaivoskylästä, josta heidän veistoksiaan ensimmäiseksi löydettiin. Rautakauden Afrikka. Persian valtakunnat.
Persian kuningas Kyros yhdisti 549 ennen Kristusta hallitsemansa maat Akaimenidien valtakunnaksi. Persialaiset olivat ankaria, mutta hyväntahtoisia hallitsijoita. Heidän uskontonaan oli zarathustralaisuus. Aleksanteri Suuri löi Akaimenidit 331 ennen Kristusta. Parthialaiset perustivat 300-luvulla jälkeen Kristuksen kuningaskunnan, joka säilyi lähes 500 vuotta. Sassanidivaltakunta, Persian viimeinen, kukistui 637 jälkeen Kristuksen. Akaimenidihallitsijat. Amu Darjan aarre. Kolme kauppiasta löysi vuonna 1880 Amu Darja-joen varrelta Uzbekistanista huikean aarrekätkön, jossa oli kultakoruja, laattoja ja muita koristeesineitä. Amu Darjan aarre kuului luultavasti jonkin temppelin kalleuksiin. Monen esineen kuviot liittyvät muinaisiranilaiseen Zarathustran uskontoon. Afrikan kansanvaellukset. Vuodesta 500 ennen Kristusta alkaen bantukielisiä maanviljelijöitä lähti liikkeelle Länsi-Afrikasta. He osasivat käsitellä rautaa, sopeutuivat uusiin oloihin ja ottivat käyttöön uusia ruokakasveja. Kansat levittäytyivät ja lisääntyivät. Bantuja asui koko Saharan eteläpuolisessa Afrikassa jo 200 jälkeen Kristuksen. Afrikan kansat. Teotihuacan. Suuri Teotihuacanin kaupunki hallitsi Meksikon keskiosia vuosina 300-600 jälkeen Kristuksen. Kaupungin pinta-ala oli noin 21 neliökilometriä ja se oli rakennettu säännölliseen ruutukaavaan. Teotihuacan oli myös pyhä kaupunki. Sen pääväylän kuolleiden valtakadun varrella oli useita temppeleitä. Auringon pyramidi oli niistä suurin. Keitä Teotihuacanin asukkaat olivat tai mistä he olivat tulleet, ei tiedetä varmasti. Jumalien synnyinpaikka. Zapoteekit. Vuorelle rakennettu Monte Albán hallitsi viljavaa Oaxacan laaksoa Kaakkois-Meksikossa 500-luvulta ennen Kristusta aina 500-luvulla jälkeen Kristuksen. Se oli zapoteekkikulttuurin uskonnon ja kaupan keskus. Zapoteekit osasivat valmistaa saviesineitä, värikkäitä kankaita ja kultakoruja. Papit käyttivät alkukantaista kalenteria, johon päivämäärät tehtiin kiveen hakatuilla merkeillä eli glyfeillä. Se on Amerikan vanhinta tunnettua kirjoitusta. Moche-kulttuuri. Ensimmäiseltä vuosisadalta aina 600-luvulla jälkeen Kristuksen Moche-kulttuuri kukoisti Pohjois-Perun rannikon laaksoissa. Motset olivat sotaisa kansa, joka piti sotureitaan yhteisön arvohenkilöinä. Motset olivat myös taitavia viljelijöitä. He rakensivat kanavia peltojensa kastelua varten. Jumalilleen Motche-kansa pystytti suuria pyramiditemppeleitä, esimerkiksi Huacca del Solin. He olivat myös käteviä savenvalajia ja laittoivat kauniita astioita vainajien mukaan hautoihin.